Jakut ovat olennainen osa syyspukeutumista. Kokeilemme kolmea jakkua ja erilaisia asukokonaisuuksia niiden ympärille. Blazereista perinteisin on musta herrainkauluksellinen malli. Filippa Koolta löytyy joka sesonkina tällainen perinteinen musta blazeri. Farkkuasusta saa vaivattomasti tyylikkään, kun valitsee yläosaksi skarpin jakun. Herrainkengät tuovat kivasti maskuliinisuutta tähän asukokonaisuuteen. Alkusyksystä blazerin lämmikeeksi lisätään suuri villahuivi. Näin jakku sopii käytettäväksi myös ulkotakkina, ennen kuin on aika siirtyä lämpimämpiin palttoisiin. Ruskeat nahkaiset asusteet sopivat oivallisesti syksyn värimaailmaan. Mustan blazerin ja mustien suorien housujen yhdistelmä on varma valinta vaativimpiinkin työpäiviin. Upea housupuku kestää aikaa ja on tyylikäs. Naiselliset teräväkärkiset avokkaat pehmentävät kokonaisuutta. Tämä musta jakku on J. Lindebergin mallistoa. Kaulukseton laatikkomainen jakku on ryhdikäs ja ilmeeltään kevyt. Jakku on yhdistetty Filippa Koon rennonmallisiin liituraitahousuihin ja silkkipaitaan. Huomaa resorit housujen vyötäröllä ja lahkeiden suussa. Pehmoiset loafferit ja tilava laukku viimeistelevät kokonaisuuden. Jakkutakki voi olla myös pehmoista villakangasta ja väljästi laskeutuvaa mallia, melkein kuin ylisuuri villatakki. Tämä harmaa pörröpintainen jakku on Esprin syksyn kokoelmista. Ylellinen silkkipaita ja musta kynähame näyttävät huolettoman tyylikkäältä pehmoisen takin parina. Asua täydentävät syksyn huippumuodikkaat asusteet, baskeri ja pitkävartiset saappaat. Villakankainen jakku sopii myös hienosti lämmittämään syksyisiä mekkoasuja. Kuviollinen mekko on J. Lindebergin ja upeat saappaat Tiger of Swedenin. Mekot ja jakut sopivat hyvin syksyn kerrospukeutumiseen. Syysmuoti on inspiroivaa. Nautitaan siitä ja syksyn kauneudesta.